Pari vuotta sitten hankimme Raikmanin suksihuoltokoneet ProShoppiimme. Ja nyt keväällä 2013 nämä laitteistot teknisesti uudistettiin kokonaan ja samalla myös tietokoneohjelmistot päivitettiin alan viimeisimpään tekniikkaan. Ja näiden avulla kaikki kuvioinnit on helppo toteuttaa. Jos esimerkiksi hiihtäjä lähtee hiihtolomalla Lappiin tai Alpeille, jolloin on erittäin kylmä paikoin, aamuisin varsinkin, silloin voidaan valita tämmöinen V-structure, eli kuvio, jossa on tämmöinen puumaisuus olemassa. Ja tämä antaa erittäin hyvän luiston ja pitkään kestää sitten voiden vastaavasti. No niin, siinä on nyt erilaisia suksia erilaisiin keleihin. Millaisia huoltoja on asiakkaille nyt tehty? Tässä on suksi, joka on juniori suurpujottelusuksi. Tähän on tehty nollakelin kuvio, joka näkyy tässä. Ja sitten tähän on 87 asteen kanttikulma ajettu tuolla meidän kanttikoneella. Entäs tuohon läskiin? Läskissä on nykyisellään on uuden tyyppiset kuviot ja niihin saa tällaisen Freeride Rocker Rough-kuvion. Esimerkiksi tämä on Wet Snow, koska sukset on leveitä, ne vaatii silloin semmoisen kuvion, joka niin kuin luistaa myös sitten, koska tässä on tätä kantopinta-alaa tässä pohjassa niin paljon, niin on keksitty semmoinen, se on harvempi kuvio tässä pohjassa, mutta siihen voide sitten tarttuu paljon paremmin. Eli lumi ei tartu nyt suksen pohjaan? Kyllä. No entäs tuossa kisasuksessa? No, tässä on tämmöinen World Cupin völkki GSRS Fine kuviolla. Ja kuvio on tässä kylmälle kelille. Eli silloin se on hieman tämmöinen hakapoikki jännästi, jossa myös kylmän kelin voide pysyy paremmin. Siinä ihan näkyy tuollainen niin kuin nuolen kärki. Kyllä. Tämä on näitä uusia kuvioita, joita kilpa-alppihiihdossa käytetään. Hyvältä näyttää. Nyt suksessa on Arrow-kuvio, joka on kylmän kelin kuvio, jossa huomataan tämmöinen selkeä, sanotaanko V-tyyppinen alaspäin oleva V. kuvio, joka on erittäin hyvä kylmiin olosuhteisiin. Tässä on rompuskuvio, joka on tämmöinen keliolosuhteet plus 2-2, eli semmoinen märänkelin kuvio. Tämä on hyvin tiheä kuvio, jossa näiden kuvioiden välit on paljon lyhyemmät kuin kylmimmässä säässä olevassa kuviossa. Ja tämä niin kuin mahdollistaa nimenomaan silloin tuon voiteiden pysymisen ja luiston märkänäkin. Nyt suksessa on rompus 13 kuvio, jolloin siinä on tämmöinen vähän harvempi tämä. Eli näissä on pitemmät välit näissä kuvioissa ja tämä on tämmöinen miinus 10 asteen keliin aivan loistava suksi. Käytetään paljon ihan peruskuviona näissä kisasuksissa ja myös sitten puikkareissa ja miksei tätä voi käyttää ihan muissakin laskettelusuksissa, mutta tämä on aivan näitä peruskuvioita nykypäivän alppihiihdossa. Mm-hmm.
Suksen kantti hiotaan haluttuun kulmaan kahdella hiontakivellä. Tällä valkoisella keraamisella hiontakivellä se hiotaan esimerkiksi tämä sivukantti 87 asteen kulmaan. Ja pohjan puolelle saamme tällä harmaalla hiontakivellä 0,5 asteen kulman pohjakantin puolelle. Tämä kaikki tapahtuu tarkasti tietokoneohjelmiston avulla. Tervetuloa laadukkaaseen huippusuksimuotoon.